Suomessa on muutama kunta, joissa asuu noin 15 000 ihmistä. Näitä kuntia ovat Lapua, Kontiolahti, Loviisa, Ylivieska, Parainen ja Kuusamo. Kun tulimme Suomeen, lepäsimme ensin 3 kuukautta. Sitten minä ja Junis menimme suomen kielen kurssille. Suomen kieli tuntui ensin vaikealta. Emme ymmärtäneet mitään. Suomessa kaikki oli meille uutta. Nyt pärjäämme jo paremmin. Kävin suomen kurssilla 5 vuotta. Sitten jäin kotiin, koska odotin vauvaa. Kun vauva syntyi, olin kotona 1 vuoden ja 7 kuukautta. Sitten menin takaisin kouluun ja aloin opiskella kokin ammattia. Pääsin työharjoitteluun ja tutustuin suomalaiseen ruokaan. Opin harjoittelussa paljon. Joka sunnuntai olemme myymässä Punaisen Ristin kahvilassa. Ihmiset pitävät ruuastamme ja tulevat syömään myös uudestaan. Tulevaisuudessa haluamme perustaa ravintolan, jossa tarjotaan syyrialaista ruokaa. Toivomme, että suunnitelmasta tulee totta. Täällä on mukavaa asua. Ihmiset täällä ovat mukavia. He hymyilevät ja tervehtivät meitä. Meillä on paljon ystäviä. Myös lapset ovat saaneet ystäviä koulusta. Kun asut pienellä paikkakunnalla, matka kouluun ja työpaikalle on lyhyt. Pieni paikkakunta on turvallinen lapsille ja siellä ihmiset auttavat toisiaan. Suomessa on yli 10 kuntaa, joissa asuu 8 000 ihmistä. Näitä kuntia ovat Nurmes, Mynämäki, Loppi, Suomussalmi, Laihia, Pudasjärvi, Asikkala ja Keminmaa. Pudasjärvellä ihmiset puhuvat mielellään maahanmuuttajien kanssa. Olemme saaneet paljon apua kotoutumiseen liittyvissä asioissa. Minulla on täällä paljon ystäviä. Kun sain oleskeluluvan, menin maahanmuuttajien palvelutoimistoon. Ihmiset siellä auttoivat minua kaikissa asioissa. He auttoivat minua esimerkiksi maksamaan laskut ja varaamaan ajan lääkäriin. Sain puhua toimistossa omaa äidinkieltäni, koska en osannut suomea vielä hyvin. Toimisto järjestää tekemistä myös vapaa-ajalla. Sen avulla voin osallistua tavalliseen elämään Suomessa. Saan toimistosta apua nopeasti. Opiskelen nyt lähihoitajaksi. Sen jälkeen haluan opiskella sairaanhoitajaksi. Koulu, jossa opiskellaan sairaanhoitajaksi, sijaitsee Oulussa. Täältä on helppo matkustaa Ouluun. Bussit kulkevat täällä aikataulun mukaan ja matkustaminen on helppoa. Kaupat ovat täällä lähellä. Voin ostaa niistä kaiken, mitä tarvitsen. Maahanmuuttajilla on täällä hyvät palvelut. Voin hoitaa asiani helposti ja nopeasti. Täällä on myös helppo harrastaa
esimerkiksi liikuntaa ja muita asioita. Myös luonto on täällä kaunis. Kun asut pienellä paikkakunnalla, sinun on helppo liikkua paikasta toiseen. Pienellä paikkakunnalla on myös hyvät palvelut ja paljon mahdollisuuksia harrastuksiin.